Tervetuloa asuntoesittelylle Matin kylään osoitteeseen Matinniitykyä 3 ja esittelyssä 40.54. Kaksi huonetta, lasitettu parveke. Se on tällä hetkellä eteisessä, josta sitten aukeaa tuo olohuone ja eteisen vieressä sitten keittiö. Keittiöstä löytyy kaikki tarvittavat korikoneet, astianpesukone, on keraaminen, liesi, jääkaappi, pakastin ja mukavasti pöytä ja kaappitila. Olohuoneessa niin tässä löytyy tämmöinen nurkkaus, johon mahtuu ruokailuryhmä kivasti. Käynti sitten tuonne lasitetulle parvekkeelle ja sitten löytyy toi makuhuone. Ja huomiona niin tässä makuhuone näissä väliseinissä niin ei ole sitten ovia. Kaappitilaa löytyy kivasti. Ikkuna tuo kivasti valoa. Itse tilahan on iso, eli tähän mahtuu sitten suurempikin sänky. Vaivattaa. Käydään tuo parvekkeella. Parveke on todella iso. Käydään tähän päin, niin näkyy sitten paremmin. Eli näin. Tosi hyvin tilaa. Rauhalliset näkymät. Ja sitten käydään vielä tuossa eteistila ja kylpyhuone kurkkaa viimeiseksi. Eli tuosta startattiin. Kierros löytyy, hyvin kaappitilaa, takeille, kengille, siivouskaappi ja muuta. Tupla ovi ja sitten tästä löytyy kylpyhuone vielä. Eli kylpyhuoneessa myös hyvin tilaa ja pyykinpesukone liitäntä totta kai. Näin. Siisti, kiva asunto. Jos kiinnostuit, niin jätä hakemus asuntopehtori.fi/hakemus. Kiitoksia.